Ulkopuolelta katsottuna se näyttää kukoistavalta talvimatkailun keitaalta, mutta se on vain yksi Lapin kasvoista. Toinen on kovempi, hiljaisempi ja usein unohdettu. Kauempana Levin rinteistä tai Rovaniemen joulumarkkinoista on paikkoja kuten Kemijärvi, jossa sellutehtaat on suljettu ja hakkuut hidastuneet. Täällä teollisen laskun arvet näkyvät kaikkialla. Työ on kausittaista, satunnaista ja epävarmaa. Monet elävät työttömyyskorvauksilla ja lyhytaikaisilla töillä metsätaloudessa tai matkailussa. Etäisyys tekee kaikesta vaikeampaa. Lähimmät todelliset mahdollisuudet voivat olla satojen kilometrien päässä. Talvet ovat pitkiä, pimeitä ja eristäviä, puoli vuotta, jolloin jopa sitkeimmät tuntevat tyhjyyden painon. Ja Helsingin politiikka tuntuu vielä kaukaisemmalta, 900 kilometrin päässä etelässä. Siellä tehdyt päätökset harvoin näkyvät arjessa näillä pohjoisilla kulmilla. Lappi on kahden maailman maa, se, jonka turistit tulevat näkemään loistava revontulien alla, ja se, jota paikalliset elävät Suomi, jossa selviytyminen mitataan sinnikkyydellä, ei vauraudella. Kaikkien tilastojen ja otsikoiden takana on ihmisiä. Etelässä perheet pohtivat, kuinka selvitä asuntomarkkinoiden huimista hinnoista. Idässä ihmiset miettivät, meneekö heidän kotinsa koskaan kaupaksi vai jääkö se tyhjäksi heidän jälkeensä. Helsingissä nuoret aikuiset punnitsevat työtarjouksia teknologiayrityksissä. Kainuussa tai Karjalassa nuoret kohtaavat kovemman valinnan, lähteä vai jäädä ilman tulevaisuuden näkymiä. Hinta mitataan arjessa, yhteisöt kutistuvat, urheiluseurat sulkeutuvat, kun lapsia ei enää riitä. Koulut yhdistyvät aluekeskuksiin, pakottaen pitkiin koulumatkoihin. Vanhukset jäävät yhä yksinäisemmiksi, kun naapurit muuttavat pois ja bussivuorot katoavat. Jopa ne, jotka jäävät, tuntevat näkymättömyyden psykologisen taakan, ikään kuin heidän osansa Suomea merkitsisi vähemmän. Täällä köyhyys ei tarkoita nälkää, se tarkoittaa mahdollisuuksien katoamista. Se tarkoittaa optimismiin kohdistuvaa jatkuvaa kulutusta. Se tarkoittaa tietoisuutta siitä, että oma kotikaupunki ei enää kuulu Suomen tulevaisuuden tarinaan. Tämän jaon juuret ovat syvällä. 1900-luvulla Itä- ja Pohjois-Suomi olivat kansallisen kasvun ytimessä. Kainuun metsät ruokkivat paperiteollisuutta. Lapin kaivokset ja puutavara toimittivat raaka-aineita. Karjalan maatilat ylläpitivät paikallista elämää. Nämä alueet olivat kerran Suomen kehityksen ytimessä, mutta globalisaatio siirsi tasapainoa. Paperituotanto siirtyi ulkomaille, maatalous kutistui EU-pasten sääntöjen ja globaalin suuryritystoiminnan alla, hakkuut hidastuivat, kaivokset suljettiin ja teollisuus ei pysynyt mukana. Samaan aikaan Helsinki kiisi eteenpäin muuttuen rahoituksen, teknologian ja palveluiden keskukseksi. 1900-luvun loppuun mennessä etelään muuttamisesta tuli perinne. Valmistu, lähde Helsinkiin tai Tampereelle, äläkä koskaan palaa. Pääkaupungin vauraus alkoi riippua ihmisten ja osaamisen hitaasta valumisesta reuna-alueilta. Tuloksena oli paradoksi. Modernin Suomen menestys rakennettiin osittain jättämällä osa sen alueista taakse. Helsingistä käsin epätasapaino on helppo ohittaa. Pääkaupunki loistaa nostureilla horisontissa, raitiovaunut kulkevat teknologiatoimistojen ohi ja uudet lähiöt levittäytyvät yhä kauemmas. Kansallinen politiikka ja mediakeskustelu pyörivät etelän huolien ympärillä. Asuminen, liikenne, kansainvälinen kilpailukyky. Mutta tämä näkökulma sivuuttaa Kainuun tyhjät luokkahuoneet, Karjalan hylätyt maatilat, Lapin suljetut tehtaat. Siinä missä etelä murehtii kuumista asuntomarkkinoista, pohjoinen pohtii, haluaako kukaan koskaan ostaa taloa. Siinä missä Espoo pohtii Teslan ja Volvon välillä, idän kaupungit miettivät, kestääkö vanha Toyota vielä yhden talven. Monille reuna-alueilla ongelma ei ole vain köyhyys, vaan näkymättömyys. Näkymättömyys voi satuttaa yhtä paljon kuin taloudellinen ahdinko. Suomen globaali maine, onnellisin, turvallisin, vakaimpia, ei ole valhe. Se heijastaa todellisia saavutuksia, mutta kiillotetun kuvan alla ovat maan unohdetut kulmat. Kainuu, jossa tehtaiden hiljaisuus viipyy. Pohjois-Karjala, jossa maatilat painuvat tyhjillään tuulessa. Lappi, jossa talven pimeys syventää hylätyksi tulemisen tunnetta. Köyhyys täällä tarkoittaa pysähtyneisyyttä, ei nälkää. Se on mahdollisuuksien katoamista,
ei selviytymisen romahtamista. Se on Teslat Espoossa vastaan ruostuvat Toyotat Kajaanissa. Asuntokuplat Helsingissä vastaan talot, joita kukaan ei koskaan osta Joensuun maaseudulla. Suomi on molempia, globaalivaurauden mallimaa ja maa, jonka reunat rispaantuvat. Sen haaste on paitsi juhlia sitä, mikä loistaa, myös muistaa se, mikä hiipuu, varmistaa, että onnellisuus, jota ulkomailla niin usein ylistetään, tuntuu myös hiljaisissa kulmissa, jotka liian usein jäävät jälkeen. Suomea esitellään usein yhdellä lauseella, maailman onnellisin maa. Se on valtio, jota kiitetään turvallisuudesta, vahvasta koulutusjärjestelmästä ja hyvinvointivaltion hiljaisesta tehokkuudesta. Ulkopuolelta katsottuna tarina näyttää virheettömältä pohjoinen paratiisi, jossa elämä yksinkertaisesti toimii, mutta koko Suomi ei loista yhtä kirkkaasti. Jos Helsinki on kimalteleva näyteikkuna, lasitornien, luksusasuntojen ja kukoistavien teknologiayritysten kaupunki satojen kilometrien päässä idässä ja kaukana pohjoisessa tarina on toisenlainen. Kadut ovat hiljaisia, työpaikat vähissä ja toivo tuntuu ohuelta. Tämä on se Suomi, josta harvoin kuulee. Kaupunkeja, joissa paperitehtaat seisovat hylättyinä, savupiiput pysähtyneenä hiljaisuuteen. Rajakyliä, joissa ruokakauppaan pääsy voi tarkoittaa 2 tunnin ajomatkaa talviteillä. Lapin yhteisöjä, jotka jäivät jälkeen kaivosten sulkeuduttua ja joiden talvet ovat niin pitkiä ja pimeitä, että ne tuntuvat unohtuneelta pääkaupungissa. Ja vaikka Suomessa ei ole slummeja tai nälänhätää kuten muualla maailmassa, näillä alueilla kamppailu on todellista, ei selviytymisen, vaan jälkeenjäämisen taistelua. Tämän jaon ymmärtääkseen täytyy nähdä Suomi 2 todellisuuden maana. Etelässä elämä tuntuu modernilta, varakkaalta ja nopeatahtiselta. Helsinki, Espoo ja Tampere ovat kasvun moottoreita, täynnä startupeja, uusia asuinalueita ja kansainvälisiä investointeja. Perheet pohtivat liikenneruuhkia, asuntolainojen korkoja tai sitä, ehtiikö seuraava metro heidän kaupungin osaansa ennen kuin se täyttyy, mutta suuntaa vain muutama tunti itään tai pohjoiseen ja kuva kääntyy päälaelleen. Kokonaiset alueet kutistuvat kasvun sijaan, keskustoissa rivit suljettuja liikkeitä, koulut yhdistetään tai suljetaan oppilasmäärien laskiessa. Nuoret valmistuvat ja lähtevät Helsinkiin, Tampereelle tai ulkomaille ja harvat palaavat. Jäljelle jäävät vanhenevat vuosi vuodelta katsoen kotikaupunkinsa hiipumista. Numerot vahvistavat eron. Etelän väestö kasvaa joka vuosi, kun taas maakunnat kuten Kainuu, Pohjois-Karjala ja osa Lappia menettävät asukkaitaan tasaisesti. Mutta kyse ei ole vain tilastosta. Sen voi tuntea, se tunne, että vauraus pysähtyy jonnekin Helsingin moottoritien varrelle. Etelä-Suomi kiitää kohti tulevaisuutta, reuna-alueet valuvat hiljalleen menneisyyteen. Kainuu syvällä Itä-Suomen metsien keskellä näyttää tämän ehkä selvimmin. Suurimman osan 1900-luvusta sen elinehto oli paperi. Tehtaat ja laitokset eivät vain tarjonneet työtä, ne muovasivat kokonaisia yhteisöjä. Sukupolvet kulkivat samoihin vuoroihin, rakensivat koteja vakailla palkoilla ja olettivat, että teollisuus olisi aina olemassa. Sitten globalisaatio iski. Tuotanto siirtyi ulkomaille ja tehtaat hiljenivät. Työt katosivat lähes yhdessä yössä, samoin vuosikymmeniä. Jatkunut turvallisuus. Kajaani, Kainuun pääkaupunki, on yhä viehättävä linnanraunio, jokimaisema, jopa yliopistokampus. Mutta postikorttinäkymän takana ovat tyhjät liikehuoneistot ja puoliksi hylätyt kadut. Aiemmin vilkkaat teollisuuskorttelit tuntuvat odottavan jotain, mikä ei koskaan tule. Työttömyys täällä on ollut maan korkeimpia vuosien ajan. Ne, jotka voivat, lähtevät. Nuoret suuntaavat etelään heti valmistuttuaan, tavoitellen tulevaisuutta, jota kotona ei ole. Jäljelle jää vanheneva väestö ja tunne, että kultaiset päivät ovat mennyttä. Kainuussa ongelma ei ole vain menetetyt työpaikat, vaan koko yhteisön tyhjeneminen sisältäpäin. Ennen kuin jatkamme videota ja lisäselitystäni Suomesta, haluan pyytää apuasi. Yritän saavuttaa 1000 tilaajaa vuoden loppuun mennessä, joten arvostaisin todella, jos tilaisit kanavan ja auttaisit minua. Hyvä, jatketaan eteenpäin. Vielä kaakkoon Venäjän rajaa vasten on Pohjois-Karjala. Sen ongelmat näyttävät erilaisilta. Tämä on yksi Suomen maaseutumaisimmista ja hajanaisimmista alueista, jossa kylät sijaitsevat tuntien ajomatkan päässä toisistaan, metsien ja järvien erottamina,
Monille asukkaille jopa peruspalvelut ovat kaukana. Kauppamatka tai terveyskeskuskäynti voi viedä tunteja. Työpaikat ovat vähissä ja palkat maan alhaisimpia. Maatalous on hiipunut, teollisuus ei koskaan todella kukoistanut ja palvelualat eivät pysty ylläpitämään vähenevää väestöä. Maaseutua täplittävät hylätyt maatilat, jotka nojaavat tuulessa kuin menneen ajan haamut. Ne kertovat tarinan perheistä, jotka elivät maasta, mutta joiden lapset lähtivät kauan sitten etelän kaupunkeihin eivätkä palanneet. Joensuu, maakunnan pääkaupunki, on yrittänyt uudistua eloisaksi yliopistokaupungiksi ja osittain se on onnistunut. Siellä on opiskelijaelämää, festivaaleja ja tutkimuskeskuksia, mutta heti kaupungin rajojen ulkopuolella kuva synkkenee. Joensuun elinvoimaisuuden ja maaseudun epätoivon välinen kontrasti on yksi maan jyrkimmistä. Ja sitten on Lappi, alue, joka elää suomalaisten mielissä lähes myyttisenä. Revontulet, porot, lumiset hiihtokeskukset ja turistit kaikkialta maailmasta.